Joo, se olisi taas moi, Akudak täällä. Tänään me kuvataan Pärinäcraftin Kit PvP:ssä Sandelsin kanssa. Sano moi. Moro! Elikkä tosiaan... Tässä videossa Deata toivottavasti katsoisit tämän, koska täällä on hakkeri nimeltä Rockless12. Silloin FF ja tää aibotti. Niin ja sitten muutenkin pieni esittely musta. Mä olen Sanders05 ja oikein nimi on Santtu ja niin. Mä en nyt jos haluatte ottaa muhun Skybessä yhteyttä, niin Skyben nimi on Hannasan6 ja olen poika, se on mun äitin nimellä, joten eiköhän me hypätä vaan. No ne tosta lähtee. Ja sitten mulla lagaa vähän, kun mulla on tää, mut ei tää nyt haittaa. Eli Rockless lähtee, mun pitää näyttää nyt se äkkiä. Että saadaan sit video. Missä Rockless on? No mä voin kuvaa siitä, kun Rockless ei ole täällä enää. Voi vitsi, nyt mä kuolin toinen minilaki ja sitten tää minilaki ja se ei oo oikein minilaki. Eli nyt Se vaan esittää, koska niin... Se taas lähtee jo. Joo, mut älä lopeta. Joo, älä lopeta. Kuvataan vaan. Joo, koska mä haluun video. Venatko hetki? Mä Oota, mikä se... Oota, se oli Täällä on nyt aikamoiset fightit meneillään. Nyt on mulla aikamoinen minua on paljon täällä serverillä syytetty hakkeriksi, ja mä en tiedä mistä se johtuu. No, Sandelskin voi vaikka todistaa, että mä voin näyttää vaikka tässä videolla, ettei mulla ole häksejä. Ja nyt mä löysin sun kanavan. Joo. Minä oon Mauria, minä oon mies. Minä teen töitä, on mies. En mä nyt kyllä Mauria, mutta... Mä tapan tän Zeta minillakin. No, antaa sen mennä. En mä jaksa. Oi, mä sain tapettua yhden liian kietsistä. Mä droppasin mun miakan, mä sain sen onneksi takas. Mä oon vasta tappanut yhden. Tossa on joku. Mäkin oon tappanut. Mä en jaksa tappaa nyt Zeta minillakin, kun se on aika hyvä. Hei, missä mä et? Sä oot siinä. Ja muakin on syytetty tää häkkeriksi, koska... Mulle... Ja Akudukki voi todistaa, että mä en ole häkkeriksi. Mä haluan ottaa tän tapan kaika. Tai nyt se lähtee karkuun. Joo, meikä lähtee jahtamaan. Anna. Kuka minua hakkaa? Tää Elkku on se PvP. Nyt tarvis apui. Joo. Sori, mä en voi tehdä mitään. Monta soppaa sulla. Nyt minun... Mun on pakko... Refillaan. Mut mun takaa on varmaan alkaa. Mulla on kivimiakka täällä Invissä. En tiedä mistä se tuli. Hei, Rem tämän tulee. Se lähti karkuun. Kato chattiin. Joo, mä näin. En mä tajuu. Tässä on joku Mä annan näitten arsereitten mennä. Nää on niin ärsyttäviä muutenkin. Mä voisin kyllä nyt tosta tappaa ton kuoli jo. Joo, ja mäkin... Ja tässä on nyt joku... Sorry, tästä... Täällä... Joku tuli meikan takaa. Mä kuolen. Ei. Mä sanoin mut mä tiivan nyt vaan sun kanssas. Mulla on 3. Mulla jäi yksi soppa. Kuolit sä? En. Mut kun mä sain tapettua tyypin, Missä? mulla jäi yksi soppa. Ei! Nyt Joona Jesse saa. Missä sä oot? Missä sä kuolit? Siinä jo talolla. Täällä on Rem tämän. Mut se Jesse, ei kun Joona Jesse. Sori tästä mun hiiriä nähnyt, tää on vähän ärsyttävä kuulosta, kun mä kompoilen tää nyt. Joo, ei se haittaa. Mut kun tää Joona Jesse, tämäkin on
häksi. Mikä? Joona Jesse. Silläkin on häksi. Nyt, Selvä autoshow. ei, joo, se on hakseri. Tässä Deatalla video FF Joona, kuka tää on? Minut povitetaan, mä kuolen nyt. Jos näitte äskeinen, mut mä nyt tässä nopeasti todistan. Tää on 10 minuutin video suunnilleen. Kun mä en nyt jaksa kuvata aina vaan, mut siis... mennään kattoo, mistä ne sain. Oota, mä näytän näille, että ei mulla nyt pitää häksää täällä. Haluat sä tilaajan? Haluun. Resource Pack Superman V2 Chip. Mä tilaan sen jossain välissä käytä. Joo, mä vaihan päkkiä, laitan perrun päkkiä. Ei kun en laita, mä en jaksanut pitää päkkejä päällä. Koska... Onks sulla perryn päkki? On. Tietenkin. Mä kysyn mun kaverin introa näihin videoihin, jos se tekis mulle. Onko se PRRX? Ei, kun mä saatan ostaa yhden. Sori. Kuka minun lyö? Niinku siis... No, se oli minä. Sori. Joo, ei mitään. Tässä on tää ED. Kuka minun hakkaa joku se palikka? Ei Joonelle. Voi vitsi. Hei, kato, tossa. Ei Joonelle, silloin F. Katsotaan, mä kirjoitan Joonelle. Joo, ihan selvää. Hei, osaat sä laittaa silleen, että laittaa mun kuvakulmaa kanssa? En. Mä voin. Tai sitten nähnyt, koska äskeisen mun jutun, kun silloin oli meikä vähän kompoo. Mä eteenpäin. Kuuluuks tää mun hiiren ääni siellä? No vähän, mutta ei se haittaa nyt oikein mitään. Mikä hirveä rynnäkkö täällä on, näet sä? Sevetti! Täällä mä oon tappanut nyt pari tyyppiä tässä peräkkäin, 2. Nyt lähtee ehkä 3 tästä. 3. Ja sit tulee Jomilamsa. Mulla on pikkusen vähän HPtä, mutta mä ei vitsi, onks täällä talous nyt joku? Mä en nyt jaksais, jos tänne tulee joku. Puustatkaa mua joku. Nyt missä oot? Mä refillan. No mä en saa tätä chestia sit auki, ei sit. Joonössä. No mene sinne yhteen paikkaan. Ei! Joonössä on tossa ovel. Näin. No nyt tää menee Deatalla. No älä nyt pian lopeta. Ennen, mut... Siis mä en halua, että sä lopetat jo. Koska mä haluun... Me voidaan kuvaa 2 jaksoa. Häh? Me voidaan kuvata 2 jaksoa. Lopetetaan tää kohta. Ja sitten kuvataan uusi, koska mä en voi kuvata kuin 10 minuuttia. Onks sun sen verran huonokone? Ei kun tää ihmeen... mulla on vaan bändikä, mut mä ostan OBS:n, sillä saa kuvattu niin kauan kuin haluaa. No joo, osta OBS. Tässä on tää Remtemän, tää ei oo muuten mikään. Tää ED, se on ihan eets. Joo, mutta mä tapaan tän Remtemän, niin tää nyt vähän lakittaa. Mitä? Näit lensit sä ilmaa, kun sä kuolit. Jaha, lensi. Mäkin. Mä lopetan tän videon nyt tähän, mutta mä kuvataan ihan heti putkeen tää toinen jakso. Se ois moi moi moi. Sano säkin moi.